fiilikset. Loppu 2 takaiskumaaliin vähän latisti. Mut kokonaisuutena toinen erä oli tosi tyylikästä karvauspelaamista meiltä. Kokonaisuutena erinomainen erä pitkästä aikaa. Ja 4 ylivoimamaalia tietysti lämmittää mieltä. Ihan mukavahan tää vuosi on päättää voittoa 2 pisteeseen. No tosiaan se toisen erän karvauspelaaminen, varsinkin jatkokarvauspelaaminen meiltä oli erinomaista. Meillä oli hyvät etäisyydet viisikon sisällä. Päästiin uudestaan palloon monta kertaa, kun näytti, että ollaan se jo menetetty hyökkäysalueella. Sitten meidän avauspelaaminen hitaissa lähdöissä oli maltillista. Niitä harjoiteltiin paljon viime viikolla ja täytyy sanoa, että ihan toiveikkaana katsoo meidän pallotuspeliä ja paikanvaihtopeliä, niin toiveikkaana lähdetään ensi vuoteen. Että mun mielestä ihan, vaikka nyt on tuloksellisesti väli mennyt vähän heikommin, mutta niin kuin kokonaisuutena niin ollaan menty oikeaan suuntaan. Huonoa voisi sanoa, niin kuin sanoinkin tuossa aikaisemmin, että on toi loppu. Kolmannen erän loppu, 2 turhaa takaiskumaalia. Ja sitten mieltä tosiaan lämmittää ne 4 ylivoimamaalia, millä ratkaistiin tää ottelu. No ylivoimaa ollaan paljon reenattu, sen kanssa tehdään paljon töitä vielä jatkossakin. Ei varmaan ole historiaa, mutta niinku pienestähän se on ollut kiinni koko ajan. Tänään 4 maalia ylivoimalla ja ei siinä pieniä kokoonpanon muutoksia, mutta loppujen lopuksi Rasmus Hellströmhän siinä niin 3 maalia teki ylivoimalla ja yhden taisi tehdä kapteeni Tero Metso maaliviivalta. Se oli iso asia, että vanha herra Edi Sovot ja kapteeni Tero Metso tuli siihen keskustaan ja maali eteen ja toi oma maustensa siihen. Siinä oli sopivasti maskipelaamista, siinä oli sopivasti nälkää kakkospalloihin ja sitten nämä nuoret miehet niin sit hoiti lopun. Ei välttämättä ylivoimaongelmat tosiaan kokonaisuudessaan vielä historiaa, mutta oikeaan suuntaan ollaan menossa. Ihan hyvät fiilikset jäi. Siinä Manninen syötti vissiin, olisiko syöttänyt 2 vai 1 maalin, niin onhan niistä helppo tehdä niistä syötöistä. Lupasin Tommille peli alussa pelaa kauden parhaan pelin ja kyllä se varmaan oli kauden paras peli. No kyllä se aika iso korilla oli, ettei ehkä sanoinkaan pysty kuvailemaan. En tiedä oliko se edes korilla. Kyllä vähän helpotti.